Tere, se on Raatokainen tässä ja väliaikatietoja kautta analyysiä. Levelillä 20 ollaan, niin kuin kuvasta näkyy. Melkoisen melepainotteinen tyyppi. Innostuin todella paljon tästä Warhammer-hommasta. Se oli ensimmäinen niin kuin juttu, mikä avaisi nyt petojen jälkeen tämän, että vitsi, tähän wow, rupeaa niin kuin loksahtelee palaset niin kuin meikäläisen pelityyliin kohdalle. Warhammer, pääasiallinen työkalu. Kuin myös musketti. Ja Warhammeria on sen verran käytetty, että ruvetaan olemaan, täällä olisi taas yksi pointsi näköjään laitettavana. Katsotaan se jossain toisessa kohtaa sitten. Ja tuntejahan on tullut laitettua peliin. Ja syy siihen, miksi ei siitä huolimatta olla sen suurimmilla leveleillä kuin 20, näkyy tässä. Syy on siis se, että meikä on innostunut todella paljon kaikesta niin sanotusta oheistoiminnasta. Varmaan moni tekee niin sanotusti noudattaa pelitapaa farm while questing. Kun taas meikäläisillä se on kääntynyt aivan päälaelleen, että quest while farming. Että meikä lähtee oikeastaan ihan niin kuin näiden trade skillien levuttaminen mielessä aina touhuamaan. Ja mikä siihen johti oli se, että, ja mikä on tosi hieno juttu tässä pelissä. Aloituspaikkahan meillä oli tosiaan Everfall. Ja Everfallin lähellä on tässä niin sanottu, mitä toverini Eikun kanssa kutsumme rautareitiksi, joka menee tällä alueella. On siis semmoinen reitti, josta löytyy rautaa, kuin myös hopeeta. Käytännössä siis inventori jo täyteen. Jos lähet niin sanotusti kassit tyhjänä reissuun, niin kotiin palaat ne aivan pullollaan. Ja kun rautareitti löytyi, niin tuli hyvin nopeasti, juuri siksi, että sieltä paljon sitä kamista löytää, niin tuli ajatus, että kai tässä jotenkin saa inventori jo tilaa nostettua, koska sehän on oletuksena vaan se parisataa. Nyt se on 300, koska tämä raudankeruu johti tutkimaan, että no millä tavalla sitä voi nostaa. Toki täällä on myös storylinea, jossa saa uuden laukun, mikä nostaa ehkä 50 kiloa tai mikä ikinä se määrä tuolle inventoriotilalle onkaan. Mutta heti kun teet omaan, niin siitä tulee se satku vähintään ilmeisesti. Ja tämä rautareitillä käyminen johti siihen, että piti tutkia, että olisiko täällä jotain, millä inventoriotilaa nostaa, on. Siellä on laukku, mitä se tarvii. No nahkaahan meiltä löytyy. Muistakaa nylkeen ne tapetut eläimet sieltä metästä. Sen on itse huomannut, että niitä ei oikeasti kannata skipata. Ja helppohan ne on ja ei tee mieli, jos olet tekemässä jotain muuta, mutta on auttanut, että on oikeasti hoitanut aina sen skinning puolenkin siinä samalla, kun jotain muuta on tehnyt. Tämä johti tämä laukun tekeminen myös siihen, että piti lähteä tuota klottihommaa miettimään, koska sitähän ei tuota hamppua, mitä tuohon klotin tekoon tarvii, niin sitä ei hirveästi tässä Everfallin ympärillä ole. Joten piti suunnata etelään, Winswardiin, tänne suoalueelle, keräämään hamppu. Rautaahan meillä oli, mitä tuohon reppuun tarvisi. Rautaa oli jo sen takia, kun reittiä on käyty. Mutta se vaati myös sitten Minor Rune of Holding, mikä pitää sitten ostaa tuolta Faction Shopista. Eli piti tehdä myös noita oman factionin tehtäviä. Eli tämmönen täysin, ei millään tavalla storylineen tai sidequesteihin liittyvä juttu, täysin itselleen luotu tehtävä, joka koostui tosi monesta osasta. Piti kerätä rautaa eri paikasta, piti kerätä hamppua eri paikasta. Piti tehdä faction questeja, että saa tämän. Ja se oli todella palkitsevaa, kun lopulta sai tuon laukun tehtyä. Ja saatiin inventoriotilaa boostittua heti satasella ylöspäin. Ja johan rupesi taas rautareitin käyminen maistumaan. Ja juuri tämä on se, mihin minä koukutun tässä pelissä. Koska nuohan ei nuo, varsinkaan nuo faction questit, ne ei ole mitään kovin monipuolisia, niin kuin taisin jo tuolla betaa puheessa silloin sanoa. Se on aika pitkälti. Tapaan nuo
Kerään nuo arkut. Jienne. Tai oikeastaan ei jienne. Siinäpä ne oikeastaan onkin. Se oli toveriltani Eikulta hyvä idea, että miksi tässä ei ole, mikä muissa open world peleissä vaikka on hyvin semmoista pakkopulla tehtävää. Mutta tässä kun ei edes ole niitä, puhutaan siis vaikka, että eskorttaa tuo tyyppi paikasta A paikkaan B tai puolustaa tuota aluetta X määrä aikaa. Siis jotain tämmöisiä ihan perusjuttuja, mitä on niin monessa pelissä nähty jo aiemmin. Niin saisi olla kyllä tässäkin. Osittain se, että ne on aika itseään toistavia nuo faction questit varsinkin, niin on johtanut siihen, että tämä on tuntunut paljon mielekkäämmälle levutella näitä raidskillejä. Lähtee ihan asiakseen hakkaamaan puuta tai lähtee mainaamaan. No se rautareitti on hyvä, koska siinä tulee miningia ja leveli nousee tosi nopeasti. Kuin myös saman reitin varrella löytyy susia ja niitä tulee ammuttua ja nylettyä, niin tuokin nousee. Tämä on se, mistä meikä dikkaa. Ja kuin myös se on kiva nostaa oman tyypin leveliä myös. Mutta sanotaan näin, että niinku luonnolliset ja semmoiset mielekkäät tavat, millä eri leveleitä nostetaan tässä pelissä, niin ehdottomasti nuo niinku attribuuttihommat ja niiden nostaminen on mielekkäämpää meille tässä kohtaa. Päähahmon leveli nousee sitten vähän siinä sivussa. Voi olla, että muutkin tällä tavalla peliä pelaa, mutta voi myös olla, että mä käyn jotenkin aika päälaillaan tässä hommassa. Kertokaa tosi kommentteihin, miten itse pelaatte, mitä olette mieltä. Mutta tykkään. Ja jos pitää audiovisuaaleista sanoa jotain, niin se faktahan tässä on se, että kun pelissä toistetaan niin paljon asioita, niin kuin tässä toistetaan, niin se audiopuoli ja miten hyvää ja laadukasta se äänimaailma on liittyen kaikkeen näihin tehtäviin, työtehtäviin ynnä muihin, mitä tässä tehdään ja toistetaan. Se on todella hienosti suunniteltu, miksattu, mietitty, että se ei niistä tuhansista toistoista huolimatta puuduta missään vaiheessa. Päinvastoin se ruokkii vaan enemmän tekemään niitä asioita. Pistän tuohon videon alle suoran linkin sinne Play New Worldin YouTube-kanavan videoon, jossa ihan säveltäjä ja äänisuunnittelija siellä kertoo näistä äänimaailman teosta ja musiikin teosta. Aika mielenkiintoista katsottavaa, jos semmoinen kiinnostaa. Mutta Warhammer-mies lähtee nyt jatkamaan hommia. Vähän mainquestia, vähän sidequestia. Ja nyt kun tuommoiset olennaisimmat asiat on plus 50 nuo skillit, niin nyt ei jää sitten tähän matkan varrelle taas niin paljon niitä resursseja, mitä niillä taidoilla saa kerättyä. Sehän siinä oli kanssa alku. Se rupesi kyrsimään, kun aina jäi jotain. Tota et voi kerätä, koska sun harvesting skill ei ole vielä 50 ynnä muuta. Toki seuraava etappi on sitten 100 jokaisen. Mutta sitä kohti. Ja sitä kohti on kiva mennä. Ja oikeastaan ei tässä nyt kannata enää tätä videoasiaa pölöttää, kun pitää päästä jo touhuamaan. Dikkaan todella paljon. Ja dikkaan siitä, että tässä on niin paljon semmoisia asioita, mitä en olisi edes olettanut, että tässä olisi. Varsinkaan, että ne asiat olisi niin mielekkäitä tehdä, kuin mitä ne oikeasti on. Come on. Palataan seuraavassa videossa astialle. Nyt mäkä lähtee johonkin suuntaan. Tutustukaa peliin ihmeessä, jos vähäkään kiinnostaa. See you later. Moro.